Moikka. Mä ajattelin tulla tällä ihan vaan nopeasti sanomaan, että kun moni on kysynyt, että voisinko mä kertoa siitä ja siitä aiheesta lisää, niin mä oon kertonut jo. Elikkä mun pääalusta netissä on mun blogi. Ja mun pääalusta netissä tulee aina olemaan mun blogi. Että YouTube-kanava on ainoastaan tämmönen sivuprojekti. Ja mun blogi on ollut linjoilla jo vuodesta 2014 ja mä oon siellä niin selittänyt mun kannat moniin asioihin niin aika selvästi jo, että tää koko YouTube-kanava on oikeastaan vaan toisintoa siitä, minkä mä oon jo sanonut aikaisemmin blogissa. Ja mä tajusin vasta vähän aikaa sitten, että tää YouTube on täynnä ihmisiä, ketkä ei oo koskaan lukenut mun blogia. Ja kommenttien perusteella ihmiset on ollut vähän niin kuin pihalla asioista ja mulle on myös sanottu, että mun niin kuin jotkut mielipiteet on aika sekavia. Niin no se johtuu ihan siitä, että mä oon ehkä perustellut asiat vähän sekavasti, koska mä en jotenkin niin kuin tajunnut sitä, että tyyliin siis täällä on niin kuin tuhansia ja tuhansia ihmisiä, ketkä niin ei oo koskaan avannutkaan mun blogia, eikä niin kuin tiedä, niin kuin, että heillä ei ole niin mitään taustatietoja musta. Niin ihan pahoittelut tästä, että seuraavissa videoissa niin mä selvennän mun kantoja. Tosin jos kiinnostaa, niin voi mennä jo nyt lukemaan mun blogista. Mutta mitäs kaikille tänään kuuluu? Mä oon tänään tekemässä autohommia. Täällä Huoltsikalla ollut putsailemassa autoa. Et vähän aikaa sitten ostin auton. Tää on aika vanha ja edellinen omistaja oli jättänyt tän aika jäätävään kuntoon. Että tässä on ihan hirveä duuni putsata. Mutta tästä tää kesä pikkuhiljaa. Sateinen kesä ollut tähän mennessä, että toivottavasti ei tule kylmä kesä, vaan mä nyt oon tässä odotellut semmoista samanlaista trooppista kesää kuin viime vuosi, ja toivotaan, että vielä semmoiseksi menee. Mutta nähdään.